Hänhän oli kansalle maistia sitten. Pare olis. No niin, lopeta jos nyt lähtee. Siellähän määhäkin juoksee täällä on. Mitkä vitu hämähäkin? Kamera pois päältä, että se yksi nuotti sinne. No niin. Kaikki vaan se on. No ilmeisesti kanaa. Mikä se on? Kaksuntainen mielenhäiriö kehittänyt. Mitä se onnistuu? Gene Simmons on kovin kova kitaristi, vaikka kuinka helppo sitten sitä kieltä. Nyt tähän miten Gene pistää se on. Oi vittu. Hieno klimaaksi kyllä. Vittu, tässä on myös on. Äy! Äy kyllä. Lahjattoma tarjottelee. Polli vetää tällä suoraan nuoteesta. Oikki tuohon. No niin, on se valmis. Kyllä.
meidän alimpia riviä. Mä en siellä unohtaa, että pakko olla. Heti ripaskat, kun sä oot selville, että kamera on päällä. Ihan normaali. Sinun on häiritsenut sun teletapittu sun keheen. Minuuttia paskaa. Yes!